Tämä on Cupra Formentor VZ5. Sekä Seat että Cupra, eli tämä urheilullisempi malli, ne ovat aina saaneet nimensä jonkun Espanjan paikan mukaan. Formentor on Mallorcan saaren pohjoisosissa oleva niemimaa. Siellä on myös kaunis majakka ja etenkin se sinne vievä tie on hyvin kuvauksellinen. Mutta samaa voisi kyllä sanoa tästä autosta. Tämä Formentor on tavallaan ihan vastaava auto kuin Audin RS3 ja sen tietysti ihmiset tuntevat vähän paremmin. Moottorina autossa on 2,5-litrainen bensiinimoottori ja se kehittää 287 kW tehon eli noin 390 hevosvoimaa. Tavaratila aukeaa täältä rekisterikilven yläpuolella olevasta napista. Tai sitten kaukosäätimen keskimmäistä pitämällä vähän aikaa pohjassa. Luukko on siis sähköinen. Täältä löytyy tämän kokoiselle autolle ihan tommonen mukavan kokoinen tavaratila. Ja siihen menee laukkuja ja varsinkin ostoskasseja ihan kivasti. Molemmilta puolelta löytyy täältä sitten vielä tämmöiset syvennykset. Eli siellä pysyy jotain vaikka lasipesunestepullo paikallaan. Pohjan alta löytyy sitten vielä tarvikkeita plus akku. No, takapenkkien selkänojat saa käännettyä matalaksi jos haluaa, niin täällä on tämmöiset vetokahvat. Lukun saa kiinni täältä nappia painamalla. Katsotaanpa takapenkille. Takapenkillä on itse asiassa aika mukavasti tilaa, niin kuin jalkatilaa esimerkiksi. Että kun tää hiilikuitoinen kuljettajapenkki on tossa noin, niin silti tänne mahtuu oikein hyvin istumaan. Tää penkin pinta, niin tää on oikeastaan aika pehmeä. Et paljon pehmeämpi kuin toi kuljettajan penkki. Päätilaa, no 180-selle, niin on täällä runsaat päätilat. Ja vaikka sen laittaa tonne ihan niskatukeenkin ton pään, niin silti täällä on hyvät tilat. Totta keskeltä löytyy takamatkustajille nämä ilmastoinnin suulakkeet. Sitten löytyy myöskin 2 USB-C latauspaikkaa. Keskelläkin mahtuu istumaan, mutta toisaalta tässä tuntuu olevan niin kuin jonkun pukin päällä, että ei tää niin kauhean mukavaa ole. Ikävä kyllä täältä löytyy myös Isoflex-kiinnikkeet lasten istuimia varten. Katsotaanpa sitten miltä täällä edessä näyttää. No niin, tähän kun istuu, niin todellakin tuntuu istuvaan semmoiseen kuppiin. Nämä on oikein tämmönen hiilikuituinen kuppi-istuin, eli tästä ei kyllä pääse liukumaan mutkissa mihinkään.
ratti, tästä on hyvä pitää kiinni. Tässä on aika vahvat muotoilut. Täällä takana on läpät noita vaihteiden vaihtamista varten. DSG-laatikko hoitaa kyllä muuten asiallisesti hommansa. Ratissa on paljon nappeja, mutta tärkeimmät niistä on ehkä tässä alhaalla tämmöiset pyöreät napit. Oikeanpuoleinen on start-stop-nappi ja vasemmanpuoleinen on sitten ajotilan valitsin. Eli yhdestä kerrasta siirrytään sporttitilaan ja kun painetaan vielä kerran, niin päästään Cupra-tilaan. Autossa on 5-sylinterinen moottori ja sen kyllä kuulee myöskin tuosta käyntiäänestä. Tavallisessa ajotilassa se on kuitenkin aika rauhallinen, mutta painetaan sporttiin tai Cupra-tilaan. Niin sehän kuulostaa ihan autolta. Nappeja tosiaan tässä välissäkin, tässä välipuolessakin on paljon. Plus molemmilla puolilla on tällaiset rullat. Niitä on oikeastaan niin paljon, että siinä mun mielestä tässä on suuri mahdollisuus sitten mennä ainakin alussa jo vähän sekaisinkin niissä. Mutta tärkeimpänä kuitenkin, että vasemmalla puolella on noin vakionopeussäätöhommat ja sitten oikealta puolelta säädetään tuota digitaalista näyttöä ja ratinlämmitintä ja sen semmoista. Kojetaulussa tässä on todella hyvin muotoilu ja ei ole mikään pelkistetty. Pintojakin on hiukan erilaista. Muoviahan se on, mutta erinäköistä ja tuntusta. Suunnan valitsemana on tämmönen pieni nipukka, mitä sitten tökkimällä eteen tai taaksepäin niin vaihdetaan tuota suuntaa. Parkille päästään napista. Sähköinen käsijarru, tossa iso nappi, jota työntämällä pois ja vetämällä päälle. Ajovakauden säätönappi on laitettu tähän suunnanvalitsimeen eteen aika iso kokoisena. Voisi jopa luulla, että sitä kehoitetaan käyttämään. Niiden etupuolella on tämmönen syvennys. Siellä on mobiililaitteen tai kännykän langaton lataus plus 2 USB-C paikkaa. Näyttö on tähän autoon aika isokokoinen. On selkeä käyttää. Tosin lämpötilasäännöt, niin ne on pelkästään digitaalisena. Joko liuuttamalla tai plus- ja miinusnapeista. Ajon aikana se voi olla aika hankalaa se säätäminen. Auton kuvasta päästään auton asetuksiin. Siellä ehkä tärkeimpänä Drive Profile, mistä pystyy sitten säätämään kaikkia mielenkiintoisia tiloja, kuten tällä hetkellä oleva Cupra. Mutta löytyy täältä myöskin Drift-tila. Toisaalta mielenkiintoisena on tämä Offroad, koska mielestäni tämä auto ei ole oikein maantien ulkopuolelle sopiva. No miltä se ajaminen sitten tuntuu? Suurimmaksi osaksi niin huomasin, että tällä Comfort-asetuksella on helpoin ajaa. Paitsi että kaasuvaste on Comfortilla aika tämmönen niin kuin miettiväinen. Ja kun painaa kaasua, niin siinä menee jonkin aikaa ennen kuin se sitten keksii, että millä vaihteella ja nopeudella sitten lähdetään eteenpäin. Eli sikäli kyllä tuo seuraava, eli sportti on parempi. Mutta hiljaisessa ajossa, niin se sportti, niin siitä tulee selkeä tai sellaisessa hiljaisessa, rauhallisessa kaupunkiajossa, missä on paljon pysähdyksiä, niin se sportti on aika nykivää ajoa. Ohjaustuntuma on tämmönen melkein mikroautomainen. Se on tosi tarkka ja nopea ohjaus. Ohjaus tässä on tosi tarkka ja semmonen melkein mikroautomainen. Se on alustaan tosi kova
eli se ei paljon keinu noissa kaarteissa. Ja ohjaus on, etenkin jos laitetaan sport-asento päälle tai sitten toi Cupra. Parasta tällä on ehdottomasti ajaa tommosella mutkaisilla asfalttiteillä. Eli siinä se nopea ohjaus tulee hyvin esille ja sitten toi kaasuvaste, ja kun sitä voimaa kerran siellä on, niin sitä on hyvä käyttää just semmosilla teillä. Toki nopeusrajoituksen sallimissa rajoissa. Tää penkki on tämmönen hiilikuituinen kuppi-istuin ja sen päätarkoitus on pitää kuljettaja paikoillaan tommosessa nopeassakin ajossa ja tiukoissa kurveissa. Eli tää mukavuuspuoli ei oo sitten se ihan main thing. Sen kyllä huomaa pitkällä matkalla, niin pehmustukset ei oo niitä kaikkein parhaimpia. Itse asiassa tossa kun kokeilin sitten takapenkkiä, niin takapenkki on sitä vastoin niin on paljon mukavampi. Ohjauksesta vielä sen verran, että tämmöisellä moottoritieajoissa niin ei tätä kyllä sinänsä voi siinäkään moittia. Tää menee tosi tasaisesti, eli ei tässä tarvii puristaa ratista mitenkään, että tämmönen kevyt ratista kiinni pitäminenkin riittää. Tästä löytyy myös tuo vakionopeuden säädin, ja se on moottoritie- ja pikatieajossa varmaan ihan hyvä, koska toi nopeuden niin samassa kohtaa pitäminen, niin se ei ole ihan helppoa. Et kun se ottaa noista ihan pienistäkin kaasuasennoista, niin se ottaa niitä spurtteja yhtäkkiä. Painat varpaalla vähän, niin sitten se toteaa, että jaa, nyt pitää mennä, ja sehän menee. Mukavuuspuolesta vois mainita vielä sisätilamelu. No, moottorin on tässä autossa toki tarkoituskin pitää vähän ääntä, eli se on ihan mukavaa, että ne murinat tulee tänne, välitetään myöskin tänne sisälle. Mutta sitten toi rengasmelu, tässä on nyt tosi matala profiiliset 20 tuuman vanteilla olevat renkaat, mitkä on vielä sitten tosi leveät. Eli rengasmelua niistä tulee. Ja musta tuntuu, että näissä renkaissa on myöskin aika kova pinta. Mutta toi äänieristys mun mielestä noi olosuhteet huomioiden, niin tää on ihan miellyttävä kuitenkin, että ei tarvi huutaa kun keskustelee toisen kanssa. Mutta joo, normaali renkailla oleviin autoon verrattuna, niin kyllähän tätä ääntä noista renkaista tulee enemmän. Tuo mittaristo, niin se on täysin digitaalinen ja sitä näkymää voi muokkailla sitten haluamansa mukaan. Tässä on ratissa on tommonen view-nappi, missä sitten sitä voi aina kun painat, niin se on vähän erinäköinen ja siitä sitten löytää kyllä on niin paljon erilaisia vaihtoehtoja, että löytää kyllä on niin paljon eri vaihtoehtoja, että varmasti jokainen löytää haluamansa. Itse jotenkin tykkään tommosesta perinteisestä versiosta, että siinä nopeusmittari on tämmöisellä pyöreänä ja toki nopeus näytetään digitaalisena numerona, koska se on kuitenkin sitä on helpompi seurata vilkaisemalla kuin sitä, että missä kohtaa nyt tommonen digitaalinen viisari sattuu olemaan. Mut kuitenkin näkymä, niin pidän itse tommoselta aika perinteisestä näkymästä. Mutta tossa saa myös navigoinnin näkymään tohon ja pelkän kartan ja näin poispäin, että siinä vaiheessa kun sitten suunnistellaan johonkin, niin ne on ihan hyviä. Ei tarvitse tonne vilkuilla tonne näyttöön. Tässä autossa, kun tää on aika pieni ja matala auto, niin toi näyttö on aika hyvä tolleen, kun se on tolleen vaakatasossa, niin se ei vie tosiaan korkeudesta liikaa pois. Kuitenkin se on sen verran iso, että sinne mahtuu paljon tietoa sitten. Tässä on tosiaan DSG-automaattivaihteisto ja niitä voi myös sitten käskyttää tästä ratista löytyvillä läpillä. Tässä comfort-tilassa niin tosiaan se käyttää vähän niitä isompia vaihteita ja sitten siitä kestää vähän kaasupainalluksen jälkeen, että se löytää itselleen sopivan vaihteen.
sitten se on sportti- ja kupratilassa taas, niin se on terävää se vaihtaminen ja se antaa auton kiertää, tai moottorin kiertää vähän korkeampia kierroksia ja myöskin sitten näissä sporttisimmissa tiloissa niin se antaa pienen välikaasun siinä alaspäin vaihtaessa. Penkeistä vielä sen verran, että jos on vähän rotevampi henkilö kyseessä, niin voi olla, että nämä reunat painaa kylkiin tai jalkojen sivuille jonkun verran. Penkit on varmaan tarkoitettu pienille ja keskikokoisille ihmisille. Tämä autohan on 4-vetoinen ja se on ihan hyvä näillä 390 hevosvoiman tehoilla, koska se olisi melkoinen puskia sitten jos vaan etupyörät vetäisi. Ja koska neljällä taskulla raavitaan eteenpäin, niin se menee kyllä sadekelilläkin lähtee kiihdytykset aika kivasti. Mutta pientä hakemista on, mutta hyvin lähtee. Ratista vielä sen verran, että tästä on tosiaan mukava pitää kiinni. Tässä on hyvät muotoilut sillä, että tästä saa tukevan otteen. Sitten jos on vaikka vauhdikkaampaa ajoa. Nappeja on tosi paljon. Voisi jopa sanoa, että mun mielestä vähän liikaakin. Täällä on pari rullaa, eli molemmilla peukaloilla on omat rullat. Sitten on lukuisa määrä nappeja. Mutta kaikkein tärkeimmät napit on tässä isolla, tässä vähän alempana. Eli Start Stop-nappi oikealla puolella ja sitten on tää sporttisempien ajotilojen valintanappi tässä vasemmalla puolella. No entäs sitten mitä tämmönen Cupra Formentor VZ5 niin arkikäytössä? No tänne menee 4 ihmistä ihan mukavasti sisälle ja tavaratilaankin mahtuu tavaraa. Sitten menee laukkuja ja ostoskasseja menee hyvinkin paljon. Niin sinänsä vois ajatella, että ihan hyvinkin. Sitten nämä kuppi-istuimet ja muut tämmönen kireen alusta ja sitten toi kaasupolkimen hätäinen toiminta ja tällaiset näin, niin kyllä mä melkein sanoisin, että siinä on ajateltu lähinnä jotain ratapäiviä ja tällaisia. Niin arkikäytössä tää on kuitenkin mun mielestä vähän liikaa. Hintaahan tällä oli näillä lisävarusteilla, mitä tähän on laitettu, niin on vähän reilu 70 000. Sinänsä tää on kyllä aika hyvä esimerkki Suomen autoverotuksesta. Auton hinta siis on 70 000, mut jos katsotaan pelkkää auton perushintaa, niin se on 40 jotain tuhatta. Siihen tulee 30 000 lisää.